Tervetuloa. Tervetuloa. Oletko valmis sukeltamaan kryptomaailmaan? Tänään puhutaan yhdestä jännittävämmistä tavoista ansaita kryptovaluuttoja, airdropeista. Airdrop on prosessi, jossa kryptoprojektit jakavat ilmaisia tokeneita tai kolikoita käyttäjilleen. Mutta miksi he tekevät näin? Mikä on tämän kaiken taustalla oleva ajatus? Tavoitteena on saada huomiota projektille, luoda yhteisöä ja palkita varhaiset tukijat. Tämä auttaa projektia kasvamaan ja saamaan enemmän käyttäjiä mukaan. Airdropit ovat loistava tapa päästä käsiksi uusiin ja jännittäviin kryptovaluuttoihin ilmaiseksi. Ne tarjoavat mahdollisuuden tutustua uusiin projekteihin ilman taloudellista riskiä. Airdropit eivät ole vain hyvä tapa ansaita ilmaisia kolikoita tai tokeneita. Ne myös auttavat kryptoekosysteemiä kasvamaan ja kehittymään nopeammin. Kun ihmiset jakavat airdropin, sana leviää nopeasti ja projektin näkyvyys kasvaa eksponentiaalisesti. Tämä lisää kiinnostusta ja houkuttelee uusia käyttäjiä. Se voi myös toimia kehittäjille, tapana palkita uskolliset käyttäjät ja luoda hypeä ympärilleen, mikä puolestaan voi johtaa suurempaan yhteisön sitoutumiseen ja pitkäaikaiseen menestykseen. Mutta entä jos haluat pysyä ajan tasalla parhaista airdrop-tilaisuuksista? Haluatko tietää, milloin ja mistä löydät seuraavan suuren mahdollisuuden? Täällä astuu mukaan Cryptot.fi, ensimmäinen suomalainen kryptokanava, joka keskittyy täysin airdrop-projekteihin. Tämä kanava on suunniteltu auttamaan sinua löytämään parhaat airdropit helposti ja nopeasti. Me kerromme sinulle kaikista tuoreimmista ja kuumimmista airdropeista, jotta et jää paitsi mistään. Liity yhteisöömme ja pysy aina askeleen edellä muita kryptomaailmassa. Nunitomi. Liity Telegram-kanavallemme ja ole osa kasvavaa, aktiivista yhteisöämme. Cryptot.fi Telegram on paikka, jossa saat ensimmäisenä tiedon uusista airdropeista, hyödyllisiä vinkkejä ja keskustelua kryptovaluutoista. Meidän kanavallamme pysyt aina ajan tasalla, ilman turhaa vaivannäköä ja stressiä. Älä jää paitsi, äläkä jätä mahdollisuuksia käyttämättömiin. Liity Cryptot.fi Telegram-kanavalle nyt ja aloita matka kohti kryptovaluuttojen maailmaa. Tervetuloa mukaan, me odotamme sinua. Cryptot.fi, airdropit, kryptot ja yhteisö, jossa kaikki on mahdollista. Näemme siellä.